Muumme iski. Nyrkki oikeesti, jumalauta. Lepää. Niin se on. Taas kevään tullet velle veri vetää käpälää. Näin! Tässä kartassa näkyy nyt ihan koko eikös vaan ransuja vuoro? Etelä-Suomi ja Pohjois-Suomi ja Etelä-Suomi ja Itä-Suomi ja Länsi-Suomi. Niin ja seksi kanssa. Seksi Suomi nimittäin. Ei mikään seksi kun keski. Kaljapullo, morjesta vaan. Mutta mitä sitten? Niin mitä? No, tällä lailla nyt kun kesä on alkanut ja pöllyissä kukat kukkivat ja maan muuttaa, jotka ne ei ole vielä lähteneet etelään. Joo. Niin kuin lyhyesti sanottuna, tekee mieli että sitten lähdetään taas reissuun. Kyllä, nyt lähdetään hakemaan aineita. Länsi-Suomesta lähdetään. Paskat. Tämäkö rekka? Kastiketta. Semmosta. No, hypätään sitten vaan nyttiin. Sinne vaan. Minä kyllä näin tämmöiset. Kukas nyt höyryt alkaa huivata päästä? Rikkosen kohta. Look at this fucking crib. Siinä se nyt sitten on. Käpälämäen kartano. What the fuck do you want, nigga? Talk! Aineita. Get the fuck out here! Now! Step back, man, boy! Don't move! Don't move, Kyllä minusta nyt on viisainta, että vittu mevulle. Saa vasta kartano sivu. Rikun kanssa korjattaisiin portaat ja Ransu voisi alkaa raapata vanhaa maalia pois parvekkeen kaiteesta. Onko kysyttävää? Switching up on your boy, switching up on your boy pre so quick. Niinpä tietysti, joo. Rakas isäni, mä aina annan itseni, mun sieluni ja ruumiini. Sä, Herra, ota suojasi.